Voi tänne YouTuben puolelle. Miten tota... Tässä mikä on mun koulupäivääni tänään. Pitäisi olla Katin tunnit ja pitäisi olla jotain illustraattoria tai InDesignia. En ihan muista, mutta kuitenkin jotain sellaista. Ja nyt mä pelailen bussia tässä. Sen pitäisi kohta pari minuutin päästä tulla tähän ja näin. Nyt lähdetään katsomaan mitä ruokaa tulee. Ylhäällä. Pitäis katsoa. Onko tää vielä auki? Onko nyt tähän ruokalla vai... Vai tota... Vai onko tää vielä kesken? Tähän ruokalla täällä. Täällä näin. No, käydään katsomassa. On täällä ruokailua. Niin, nyt mennään syömään. No niin, tässä on mun kouluruoka. Kouluruoka, joo. Näyttää hyvältä. Maistetaan taas ruokaa. No niin, nyt mä kävin syömässä. Oli tosi hyvää sapuskaa. Joo, se pitäisi mennä tuota ulos. Toivottavasti mä selviän luokkaan ennen kuin mä kaadun, koska en halua kaatua kuitenkaan. Niin tota... Joo. Meillä on InDesignia tällä hetkellä. Tässä. Hyvin mielenkiintoista. No niin, nyt on koulusta päästy. Eli tällainen koulupäivä tänään oli. Ja nyt mä kävelen bussipysäkille tosi tosi varovasti, koska täällä on ihan saatana liukasta ensinnäkin. Ja tota... Niin. Sitten mä venään. Bussit tulee siinä partin välein menee, niin muuten nyt kestää hetki kävellä tuohon pysäkille, kun menee niin samperin hiljaa, kun on niin saatana liukasta täällä, mutta tota, ehkä mä selviän. Ei hinna hoi kotiasti täältä näin sitten. Jee, mä selvisin hengissä tuolta pihalta kotiin. Ja tota, tämmönen koulupäivä mulla oli. Ei mitään sen suurempaa tapahtunut. Huomenna jatkuu tämä sama Katin tunnit. Ja tota, sama aihetta käydään läpi kuin tänään. Eli ei mitään uutta siis. Ja tota, joo, ei mulla taas niinku muuta sit oo, että tota, et kiitos kun tulit mukaan mun päivään, pistä tykkäysnappia jos tykkäsit ja sitten tilaa mun kanava, jos kiinnostaa videot ja no muut kaikkea, mutta näemme taas ensi videolla, hei hei!